Me voitais mahdollisesti pikkuhiljaa mennä sellaiseen peliin, mitä mä muistan pelanneenikin. Ja sehän oli sellainen kuin poliittisesti epäkorrekti titteli. Se liittyy skitsofreniaan jollain tavalla. Löydänköhän mä sen täältä tuolla. Skitsofrenia Plus. Tämmöinen peli oli meillä nuorena mulla nimenomaan kasetilla. Ja tässä on Crackerin tekemä intro siihen. Schizophrenia was cracked and trained by 6R6 Nostalgia. Original supplied by GHD Shape. A weird game. Greetings to everybody. Reach, tämän pitää aina lukea. Okei, täältä lähtee Rememberille, Triadille, Onslaughtille, Laxitylle, Fairlight. Hyi, fuck Fairlight, siinä on natsi. SES plus TRC, F4CG. Siis Fairlight on vanha varatsryhmä. Mut siis siellä on yksi niinku natsi niiden joukossa ja arvatkaa missä se nykyään on. Se on nimittäin joku paikallispoliitikko tuolla jossain isossakin kaupungissa, ilmeisesti republikaanipuolueen leirissä. Eli yhdysvaltalainen hakkeri, crackeri, joka on nykyään sitten republikaani. Ja sitä ennen oli julkaissut muun muassa Hitleriä käsittelevän demon jollain demokompossa muistaakseni. Eli määlässä tyyppi, eli fuck Fairlight. Mutta ei se mitään. He olivat aikansa eliitejä kyllä sitten tässä räkkäämisessä tietenkin. Mutta mitä meille kerrotaan? Tämä peli on vuodelta 1985, eli se on vuotta minua vanhempi. Schizophrenia or how to be in two minds about paranoia takes place in the laboratory of mad scientist Bogdan Stunk, MSc, where his cleaner Alphonse T-Nerd has ambitions beyond his station. At night, when he was supposed to be cleaning, Alphonse dabbled at being a scientist. Unfortunately for Alphonse, the mad scientist had gone one step further than splitting the atom. He had learned how to split the person. And poor Alphonse found himself a victim. His newly created alter ego set out to destroy the laboratory. The old Alphonse, what's left of him, must combine with his new self and also avoid the sack by completing the cleaning. It is your job to help him. Okei. Tää on siis tän Crackerin lisäämä intro tähän näin, ja tää on ilmeisesti tän pelin manuaalista. Alun perin silloin kun mä tätä pelasin, niin mulla ei ollut manuaalia, enkä mä tiennyt tätä taustatarinaa. Mutta se on selvä. Plussaa ja miinusta. Okei, plussasta tuli seuraava sivu. There are 5 areas you must complete before reaching the recombination chamber. In the first area, after switching off a timer, setting the score control, and then dealing with 4 bolts and a lever, you must open the door. Oho, tässä jopa kertaa, mitä tässä pelissä pitää tehdä. Todella hämmentävää. Nimittäin mä olin täysin pihalla silloin, kun mä pelasin tätä aikoinaan. Mikä tää pointti tässä oikein? Eli ekassa pitää siis joku settings, score control, and then dealing with 4 bolts and a lever. In area 2, you must tidy all the yellow boxes away to the right-hand platform. In the third area, you must get all the lifts down to the ground floor and, for bonus points, clean them too. Bear in mind that the cleaner cannot leave the top floor, but can be moved along. And remember, you can always restart the section by pressing Q. Okay. Onpas paljon tehtäviä. Tässä on nyt kokonainen walkthrough näköjään, kerrotaan tässä näin. Okei, tässä on kontrollit. Joystick port 2, tier Alphonse. Fire button, push buttons. Space on pause ja Q on restart. Now, this is a weird little game and so are the controls for advancing up the stairs. You have to press the joystick button for each footstep you take, otherwise you will fall down. Okei, toi olisi varmaan ollut tosi tärkeä tietää, koska mä muistan, että tätä oli tosi vaikea silloin aikoinaan pelata. Mä en ole varmaankaan siis, tähän mä nyt sanoisin, 20
5 vuoteen ainakaan pelannut tätä, eli voi olla, että en muista kauheasti tästä, mutta tuon Crackeri-ryhmän nimi Nostalgia on tässä ihan oikea, koska kovat nostalgiat saattaa olla luvassa. Okei. Tää runstopilla tuosta pitäisi nyt päästä pois. Olisikohan se ollut toi? Nyt koska tämä on crackattu, traineroitu versio, niin se voi kysyä meiltä, että halutaanko me loputtomasti Alfonseja. Kokeillaan nyt vaikka kerta sitten ihan normaalisti. Ja okei, okay, here we go. Schizophrenia QS. Ja tämän on tehnyt T.P. Watts vuonna 1985. G for joystick. Pull joystick back to select level. Press 1. Joo. Uskomatonta. Mä todellakin muistan nämä ihmeelliset hahmot, jotka kävelee niin kuin joku Monty Python -sketsi. Ministry of Silly Walks tai jotain. Mut sit mulla on toi kaksoisolento, joka kävelee tuolla. Miten sattuu. Ja se potkaisee mua. Tää on niin kuin joku tämmönen vanha niin kuin tämmönen komedia-elokuva tulee näiden hahmojen käyttäytymisestä mieleen, ja tämmönen slapstick-komedia, mutta siis mä muistan, että nämä portaat aiheuttivat todella niin kuin suuria ongelmia, koska tämä yrittää kävellä, niin se vaan tipahtaa heti alas, mutta siinä ohjeissa sanottiin, että mun pitäisi niin kuin painaa ylöspäin jokaisella askeleella, mutta se on kyllä helpommin sanottu kuin tehty. Oi helvetti vielä. Tää on ihan yhtä, ne on aina ihan yhtä vaikeita kuin 25 vuotta aikaisemmin. Siis tää on kyllä... Tätä voisi kuvitella, että pelejä osaisi pelata paremmin kuin 6-vuotiaana, mutta ei. Tää on kohtuullista tuskaa jälleen kerran. Eli mitä helvettiä tässä pitäisi tehdä? Alfonse, mikä sinua vaivaa? Siis tää on just tää hienous näissä Commodore-peleissä. Kuvittele, että sä lataat tän. Sä et tiedä tästä pelistä mitään. Sitten pelin nimi on vaan Skitsofrenia, jossa toinen tyyppi juoksentelee tuolla, miten sattuu, ja toinen vaan epäonnistuu jatkuvasti portaiden kiipeämisessä. Mikä toi ääni oli? Osasinko mä tehdä sen nyt kertaalleen? En. Ei todellakaan ole helppoa kiivetä portaita, ja skitsofrenia on tietysti vaarallinen tauti tai semmoinen niin kuin harmillinen tauti, mutta ja vakava tauti, mutta niin kuin ymmärtääkseni kuitenkaan kykenemättömyys kiivetä portaita ei kuulu siihen taudin kuvaan kuitenkaan. Eli ei tää ei kyllä toimi yhtään sen paremmin kuin mitä silloin aikoinaan. Minusta tuntuu, että kokeillaan sitä, siinä oli joystickia ja kasetti. Tai siis ei kasetti, kun siis mitä mä nyt tarkoitan, keyboardiversio. Eli jos mä kokeilen uudelleen tätä mennä siihen, koska onhan tää nyt ihmeellistä meininkiä. Kyllähän tähän on pakko olla joku ratkaisu. Siinä luki jopa, että, niin kun, että väännä ylöspäin joystickia mun mielestä jokaisella portaalla, mutta niin ei se nyt tuntunut olevan ihan se ratkaisu kyllä tähän kuitenkaan sitten. Vaikka näin luvattiin.
You have to press, press the joystick button for each footstep you take. Eli fire button, joka se tarkoittaa. Okei. Okay. Kokeillaan vielä sitä. E for joystick. Joo, okei. Okay. Nyt se meni jo yhden askeleen. Mut siihen se sitten jääkin. Mitä tää voi olla näin vaikeeta? Onko tämä rytmipeli? No mä en... Kokeillaan kävellä rytmissä tätä. Kyllä, rytmi auttoi ihan selkeästi. Kato! Ei! Ei! En mä tiedä mitään, mikä logiikka tässä on. Ei, nyt mä en löydä sitä rytmiä enää ollenkaan. No nyt se kuoli. Nyt sen sielu lensi taivaaseen. Game over, press fire to play again. Voi helvetti. Okei, joo. Näköjään tämän levelin voi sitten vaihtaa tässä myös. Joku hetkinen, mitä? Onks tää vaan vaikeustaso eikä niinkään tää leveli? Nyt se jäi jumiin. Nyt se ei pääse tolle ekallekaan askeleelle. Ai. No! Jestas sentään. Hei, mitä pelisuunnittelun juhlaa. Kömpelö kaveri, ja nyt sen toi paha kaksoisveli tulee tuolta taas ja on valmiina iskemään sitä, potkaisemaan sitä varpailla. Ei. Mä pääsin jo tonne kakkostason teille sentään äsken. Ei! Fuck! Ei voi olla todellista. Ei, Alphonse tulee sieltä. Ei! Millä perusteella se kuolee tuossa yläpäässä? Ei! Game over. Press fire to play again. Otetaan vielä resettiä ja kokeillaan sitä näppäimistöversiota. Toimisiko se paremmin? Pitäisi olla kaiteet portaassa. En ymmärrä mikä koordinaatiohäiriö tällä ihmisellä oikein on. Kerrotaanko tässä, että mitkä noi... Se ei kerrota, mitkä noi
näppäimistökontrollit on, mutta kokeillaan nyt kuitenkin. Laitetaan vaikka Unlimited Alphonse sitten vielä. Ja K niinku keyboard. Press F to play. Okei, L:stä se liikkuu oikealle. K:sta alas, mitä helvettiä? Myös I:stä se liikkuu oikealle. Mitä? Mitä nämä kontrollit oikein on? Hetkonen, U ja I. Okei, U:sta se menee vasemmalle, I:stä oikealle. L:s. J:stä ylös. Okei. Eikö tää menee vielä vinoon sitä paitsi. Tää ei mene oikealle vaan vasemmalle, vaan vino viistoon alas. No niin, sinäkin tuut sieltä potkaisemaan. Okei, siis voit, jos voitte kuvitella, niin H on vasemmalle ja L on oikealle. Ja niiden välissä on J ja K, jotka menee ylös ja alas. Todella outo kontrolliskeema, mutta okei. Ja tää on edelleen yhtä vaikeaa. Mistähän se sitten tekee nyt sen käyttönapin? Mä en tiedä, onko se enterees. Vai onko se vaan niin, että se on väärä nappi, mitä mä painan. Ei se kyllä, se ei tee kädellään mitään. Se pitäisi tehdä kädellä semmonen liike. Aha. Mitä ihmettä? A:sta se niijaa. Miksi? Voi tehdä tämmösen kumarruksen ikään kuin. Häh? Tää osaa tehdä vaikka mitä eri liikkeitä. Tää on niinku tämmönen. F. F. Olisiko F käyttönappi? Tää kontrolliskeemaa jolta ihan toiselta planeetalta. Tosta voi moikata tolle kaverille, joka tulee vastaan. Ei! Ei, tää on kyllä todellinen Ministry of Silly Walks. Tää jätkä ei osaa nyt kyllä tätä hommaa. Tässä pitäisi tehdä joku Angry Video Game Nerdin joku jakso silleen niinku, että what were they thinking? En mä tiedä, tosta F:stä se teki jotain, M:stä saa musiikit pois päältä. Ja tästä se voi tosiaan niijata tälleen. Ei.
Ei, tää oli vielä huonompi vaihtoehto, jos nyt mahdollista näköjään tää NS näppäin vaihtoehto. Okei, vielä kerran joystickille, ja jos tää ei lähde, niin sitten ei vaan lähde. Sitten on pakko sanoa, että skitsofrenia on osoittautuu ihmistä voimakkaammaksi sairaudeksi. Tässäkin tapauksessa lääkitys ei ole kohdallaan, jotain hoitoa tarvittaisiin nyt tässä, että tämä homma toimisi. Joo. Mennäs nyt siitä. GeForce joystick. Tässä nyt sentään pystyy ohjaamaan tätä sentään. Se ei vaan osaa kävellä portaita, se on vielä eri asia. Nyt ei voi tehdä myöskään tätä niijausta enää. Aha. Niin siis jos painaa joystickia oikealle ja painaa ampumanappia, niin silloin se tekee tällaisen vetoliikkeen. Niin jos painaa ampumanappia ja alas, niin silloin se tekee niijauksen. Ja ampuma ja ylös, niin silloin se tekee tollasen. Ota tästä nyt tolkkua. Yes, yes, yes. Voiko noita käyttää jotenkin noita juttuja? Ei. Ei, ei. Jes, taas mikä peli. Ei. Ei! Mitä muuta tähän peliin voi sanoa, mutta kun ei. Tää on... Nyt se tulee sieltä taas. Jesus Christ. Yes. Huh. Hei, nyt mä oon täällä ylhäällä. Nyt joku leveri piti tehdä jotain. Hetkonen, että... Ja toinen leveri ei niinku liiku vai? Hetkonen, nyt ne on molemmat ylhäällä. Mitäs sit piti tehdä? Ei voi olla todellista, toi kaveri vielä tuolla yläkerrassa käy laittaa sen takas pois päältä. Ei saakeli. Jeesus. Niin, nyt ne on ylhäällä. Mitä sitten? Score on 0. Miten noi portaat pitäisi tulla alas? Siitä mulla ei ole mitään käsitystä. Ja nyt toi saatanan kaveri tulee taas ja nää räppää tuolla ton päällä. Ei! Ei! Mä...
Tää on jotenkin rytmipeli, ja tässä pitää olla niinku rytmissä ton musiikin kanssa, kun kävelee noin ylös. Voisiko tää lyödä turpaa tota toista? No ei se nyt onnistunut. No niin, nyt äkkiä tonne ylös takaisin. Äkkiä ylös ennen kuin toi... Jes, taas. Ei, ei, älä kos... No niin, ja se oli sitten skitsofrenia. Plus se ei ehkä ollut niinkään sen pelin nimi kuin sen aiheuttama oire tai jotain muuta, mutta se oli aivan yhtä ärsyttävä peli kuin mitä muistelin todellakin 25 vuotta varmastikin vähintään siitä, kun edellisen kerran olen tuota pelannut ja täysin yhtä älytön peli kuin silloinkin. Kummallista ja erikoista, mutta siinä olisi varmaan ollut potentiaalia johonkin hieman muuhunkin, mutta ikävä kyllä, emme nyt päässeet tästä niin kuin uusta pitkään. No, ei se mitään, etsitään seuraava seikkailu tuolla, ja tuolla näyttäisi olevan tuommoinen kuin seikkailu, niin se kuulostaa suomalaiselta tekeneeltä, mennään sen pariin, ja toivotaan, että se olisi vähän parempaa kamaa.